jotka lähtevät Kairosta ulospäin, tapahtuvat lentäen. Mutta nyt ehkä harvinaisuutena, voisinko sanoa näin, on meillä tämä Israelin suuntautuva matkailu, koska menemme bussilla sinne ja täytyy sanoa, että aika mukava tunne oli silloin tuossa rinnassa, kun punavalkoinen bussi tuli meiltä tuolta esikunnan portilta hakemaan ensimmäistä ryhmää. Se oli tammikuun, olikohan se 20. päivä. Ja toisin sanoen meillä on ainoastaan bussit ja lentokoneet kulkuvälineenä. Henkilökohtaisten tapaamisien välillä pidetään yhteyttä omaisiin ja ystäviin postin välityksellä. Täällä Suezissa on suomalainen postitoimisto ja vanha sanonta, hitaasti kulkee kenttäposti, ei ainakaan täällä pidä paikkaansa. Pääkaupungin lehdet tulevat tänne vain päivän vanhana. Kirjeet ja kortit puolestaan ehtivät kotimaassa jakoon jo 3. päivänä lähettämisestä. Osallistuminen hengelliseen toimintaan on täällä siinä määrin vilkasta, että kun vierailumme aikana sunnuntai-aamuna olisi tarvittu vapaana olevia miehiä johonkin pikkuhommaan, heitä ei löytynytkään. Kaikki, jotka eivät olleet töissä, olivat kirkossa. Me olisimme myös halunneet kuvata tuon pataljoonan pastorin pitämän jumalanpalvelustilaisuuden, mutta se jäi, koska emme saaneet kuvauslupaa itse kaupunkiin, ainoastaan tänne YK:n alueelle. Tämä paikka on YK:n Lähi-idän rauhanturvajoukkojen UNEFin Kairossa sijaitseva esikunta. Joukkojen komentajan kenraaliluutnantti Ensio Siilasvuon työpaikka. Täältä johdetaan tätä 6,500 ihmisen yritystä, jonka vuosibudjetti kohoaa yli 200 miljoonan markan. Tämä suurelta vaikuttava summa on tosin vain 1/1000 3 viikkoa kestäneen sodan kustannuksista. Täältä esikunnasta näkee kokonaisuudet, eri joukkojen suhteet toisiinsa. Operaatio-osaston päällikkö eversti Tauno Kuosa, joka johti loitontamisvaiheen, sanookin, että me suomalaiset olemme antaneet alkuaikojen tiukoissa paikoissa olemisesta ehkä hieman kehuisan kuvan. Hänen mielestään yhtä pahassa tulituksessa kuin suomalaiset olivat myös itävaltalaiset ja ruotsalaiset, jos eivät pahemmassakin, sanoi eversti Kuosa. Alkuvaikeudet ovat nyt joka tapauksessa takanapäin ja kenraaliluutnantti Siilasvuo voi olla tyytyväinen joukkojensa aikaansaannoksiin. Varmaan monet ovat jo ehtineet unohtaa, minkälainen tilanne oli täällä lokakuun lopulla, kun UNEFin ensimmäiset joukot alkoivat saapua Kyprokselta. Tilannehan oli sekä sotilaallisesti että poliittisesti hyvin vaikea. Oltiin ehkä lähellä myöskin suurvaltojen joutumista mukaan tähän paikallisena pysyneeseen välikohtaukseen. Ja täytyy sanoa, että tuo ensimmäisten joukkojen saapuminen, siinähän olivat mukana suomalaiset, ruotsalaiset ja itävaltalaiset, ja näiden joukkojen nopea toimintaanpano saivat ihmeitä aikaan. Tulitoiminta, joka oli jatkunut päivästä toiseen, pysähtyi aivan kuin käskystä, ja sillä tavalla luotiin mahdollisuudet poliittisella tasolla neuvotteluihin, jotka sitten alkuun johtivat näihin kuuluisiin Kissingerin 6. pykälän sopimukseen marraskuun alussa ja sitten myöhemmin tähän loitontamissopimukseen tammikuun puolivälissä. Mikä tässä tehtävässä nimenomaan on ollut vaikeinta? No kyllä kai vaikeinta on ollut se, että niin kuin aina tällaista YK:n uutta joukkoa toimintaan pantaessa, niin joudutaan aloittamaan melkeinpä tyhjästä. Ei ole niin kuin suurvaltojen sotavoimilla
varastoja, valmista huoltokoneistoa ja niin edelleen. Se on ehkä ollut kaikkein suurin vaikeus. Entäpä sitten miellyttävintä, mikä on tuonut tyydytystä? Eniten tietysti on tuonut tyydytystä se, että on saatu jotain aikaan, on voitu viedä rauhan asiaa eteenpäin tässä maailmankolkassa. Ja tietysti miellyttävintä on myöskin kuulla tavallisten ihmisten tunnustuksen sanoja siitä, mitä me olemme täällä saaneet aikaan. Te olette suomalainen arvostetulla kansainvälisellä paikalla. Millainen on suhteenne tähän Suomen pataljoonaan täällä? Tietysti minun täytyy olla vähän varovainen, ei tietenkään saisi syntyä semmoista käsitystä, että minä pitäisin suomalaisia jonkinlaisessa erikoisasemassa, mutta onhan nyt tietysti rehellisesti tunnustettava, että vanhan sotilaan ja suomalaisen sotilaan mieltä lämmittää joka kerta, kun käy siellä pataljonassa, näkee sitä suomalaisten reipasta ja tarmokasta toimintaa. Kyllä se jokainen vierailukäynti siellä on aivan erityisen mieluisa. Mistä mahtaa johtua, että nämä pahimmat onnettomuudet ovat sattuneet juuri suomalaisille? Siihen on tietysti vähän vaikea vastata. Täällähän on sattunut pahoja onnettomuuksia myöskin muille. Muun muassa perulaisilla oli 2 kuollutta miinaonnettomuudessa. Itävaltalaisilla oli erittäin pahoja haavoittumisia. Onnettomuuksia aina sattuu sille, joka on toiminnassa, ja suomalaiset olivat erittäin vaikealla alueella, ja tästä tietysti myöskin sitten seurauksena olivat nämä valitettavat kuolemantapaukset. Onko mahdollisesti varustuksella